3, 2, 1, aja, 100. Oikee 6, pitkä, kirraa, 500. Vasen laita, yli nypyyn, sido, 450. Keskeltä, yli nypyyn, 140. Oikein 4, urat, sisältä, jatkuu yli nypyn, huomio, pomppu. Jarru, vettä, notko, jatkuu, miinus, keskeltä, yli nypyn, urat. Oikein 3, sumppu, älä. Jatkuu, vasen 2, jatkuu, oikein 4. Huomio, keskeltä, yli nypyn, heti, oikein 3, sumppu, älä, vasen 3, 80, hae. Vasen 2, heti, oikee 2, 70. Oikee 5, jatkuu suoraan. Vasen 6, sumppu, huomio, miinus, keskeltä, yli nypyyn, 60. Oikee 4, plus 80, leikkaa. Oikee 2, sisältä, jatkuu, heti, vasen 2, heti, pomppu ja heti, pomppu, 60. Oikee 5, pitkä, kirraa, 140. Huomio, keskeltä, yli nypyyn, sido, jatkuu, vettä, pomppu, 300. Huomio, keskeltä, ahdas, paha, jatkuu, huomio, oikea laita, jatkuu, vettä, 40, vasen 5, älä, jatkuu, vasen 6, pitkä, älä, 100. Oikee täys, jatkuu, vasen 4, sumppu, terävä, älä, pomppu, huomio, jarru, 100, vasen tiukka, sumppu, jatkuu, oikee 5, pomppu. Jatkuu, oikee 4, jatkuu, urat, oikee 3, jatkuu, oikee 3, sumppu, urat, 80. Oikee 3, 60, oikee 5, kirraa. Jatkuu, vasen 6, yli nypyyn, 50, oikee täys, yli nypyyn, 120. Huomio, vasen täys, kirraa, yli nypyyn, 80, ahdas, sumppu, jatkuu, vasen 5, kirraa, aukee, 300. Huomio, oikee laita, 50. Vasen 5, sumppu. Vasen 6, 60. Huomio, lyhyt, vasen 5, yli nypyyn. Älä, jatkuu, oikee 3, pitkä, kirraa, jatkuu, keskeltä, yli nypyyn. Jatkuu, oikee 3, pitkä, kirraa, 8, urat, 300. Keskeltä, yli nypyyn, helppo, 250. Keskeltä, yli nypyyn, levenee, 150. Vasen täys, 100, miinus, sumppu. Huomio. Pomppu, heti, oikee 4, älä, kirraa, hämää, helppo, vasen 4, kirraa, vasen laita, 100. Oikee 3, pitkä, yli nypyyn, kirraa, jatkuu, vettä, pomppu, jatkuu, sumppu, urat, vasen 1, sumppu, miinus, heti, pomppu. Vasen 3, jatkuu, vasen 3, pitkä, kirraa, jatkuu, lyhyt, oikee 4, pomppu, 60. Oikee 4, kirraa, yli nypyyn, pitkä, plus. Lyhyt, vasen 3, helppo. Oikee 6, huomio, 60, hämää. Vasen 2, levenee, plus, heti, oikee 5, 400. Huomio, vasen laita, 150. Lyhyt, oikee 4, sumppu, älä, 100. Huomio, miinus, varo, ulkona, vasen 4, sumppu. Jatkuu. Silta. Jatkuu. Lyhyt. Oikee 3. Urat. Jatkuu. Oikee 4. Kirraa. Jatkuu. Vasen 4. Jatkuu. Lyhyt. Oikee täys. 80. Huomio. Vasen 3. Levenee. Plus 120. Vasen 4. Kirraa. Jatkuu. Oikee 5. 80. Oikee 6, sumppu, 70. Vasen 5, jatkuu, oikee 4, sumppu, pitkä, suoraks. Oikee 5, kirraa, heti, vasen 5. Oikee 5, kirraa, pitkä, jatkuu, vasen 3, 100.
oikee 5, heti, paha, vasen 5, jarru, jatkuu, oikee 3, jatkuu, vasen 3, kirraa, 30, hae, oikee 3, plus 50, oikee 2, älä, ylinypy, sumppu, pomppu, 900, huomio, ahdas, sumppu, 100. Keskeltä, hyppysito, 140. Huomio, suoraks, miinus, oikee 6. Jatkuu, vasen 6, heti, oikee 5. Sumppu, heti, vasen 4, oikee 4, 100. Vasen 6, 80. Huomio, vasen 1, plus, 70. Oikee 1, sumppu, 30, oikee 5. Jatkuu, vasen 6, kirraa, yli nypyy, pitkä, 30, vasen 6, 100. Oikee 1, pyöree, jatkuu, lyhyt, vasen 3, sumppu. Jatkuu, lyhyt, oikee 4, yli nypyy, jatkuu, urat, oikee 1, sumppu, jatkuu, vasen 4. Oikealta, leikkaa, oikee 3, sumppu, jatkuu, vasen 2, 70. Oikee 3, pitkä, kerran 8. Vasen 6. Jatkuu, oikee 6, pitkä, paha, jarru, lyhyt, oikee 5, heti, vasen tiukka. Oikee 2, 60. Vasen 4, kirraa, puoli pitkä, miinus, 40, oikee 2, sumppu, 200. Vasen 3, 120. Vasen tiukka, plus, jatkuu, vasen 4, sisältä. Heti, oikee 2, sisältä, helppo, 80. Oikee 4, sisältä, 100. Oikee tiukka, 50, vasen tiukka. Jatkuu, oikee 5, 100. Oikee 2, kirraa, yli nypyyn, 60. Vasen 5, 30. Oikee 4, pitkä, kirraa. Jatkuu, keskeltä, yli nypyyn. Jatkuu, oikee 2, 60. Lyhyt, vasen 4, jatkuu, lyhyt, oikee 4. Maali.